Noni, kuin uusi. Et kai lopeta. Äidin mukaan ulkonäkö on kaikki kaikissa. No, toki tahdot näyttää hyvältä, mutta se ei kuitenkaan ole kaikkein tärkeintä. Niin. Minä tahdon aivan uuden tyylin. Silmät ja suun, kaiken myös muun kauniiksi saan. Siis rentoudu vaan, keskitty vain sä katselemaan. Sä saat niin pyörälle pään, sätkö sään, kun sut mä nään. Sun silmäs nuo ei rauhaa soo. Tänne vipinää tuo.